Eläkkeellä oleva viljelijä ja yrittäjä, elämäni tärkein tehtävä on ollut viljelmämme jatkuvuus. Sen tähden olen joutunut taistelemaan MTK:n ja keskustapuolueen monopolia vastaan. Vanhusten ja eläkeläisten olot on ajettu lähes toivottomaan tilaan. Niiden kohentaminen on ehdottomasti ensimmäinen toimenpide. Talouden kasvu aloitettava nuorista. Lorvailua ja vaatimuksia palkkaan on vähennettävä, koska on ymmärrettävä, että mikään raha ei korvaa sitä oppia, minkä nuorena saa. Euroopassa on autettavia, jotka hädästään huolimatta haluavat työtä. Ymmärrän elämänkumppanin, mutta joutilaita vävypoikia ei saa Somaliasta elätettäväksi tuoda. Laittaisin lainlaatioiden työn suurennuslasin alle ja omasta puolueesta vaadin tehtävin edustajia, jotka ovat omin avuin saavuttaneet yrityksen tai ammatin. Koska olen kapina mielellä, nyt on ainutlaatuinen tilaisuus pelastaa kansa. Harvoin on näin varmaa onnistumisen mahdollisuutta tarjolla.